Oho, vähän läikky. Sateiset juhannusterveiset täällä saunan terangilta. Tai kuistihan tämä nyt on. Ja nyt oli kuule clickbait-otsikko. Joo. Ei se Arttu meidän kanssa saunan lauteilla ollut, mutta siellä saavissa viilentymässä kuitenkin. Niin. Tämmönen oli ilmestynyt meidän jääkaappiin, mistä sä tän nostit? Se löytyy Kuninkaan kulmasta K-kaupasta. Ja ilmeisesti näitä on tosi vaikea löytää mistään. Mulle ei tää tyyppi sanonut yhtään mitään. Joo, en mäkään oikein muuta tiedä, kun katsoin muutaman videon ja totesin, että kannattaa opiskella joku ammatti itselleen vielä. Joo, huom, lapset muistakaa, kuuluisa YouTubettaja ei ole mikään ammatti. Ei, se ei ole ammatti. Sitten kun olet se tällainen vanha keski-ikäinen niin kuin me, niin kukaan nuori sua ei varmaan kato sitten enää siinä vaiheessa. Niin. Tai voihan se olla ammatti, mutta se on tosi harvalle ammatti. Se on niin. Ihan totta. Joo, mutta tää on nyt tällainen Arttu Lindemanin, joka on YouTube-persoona, ilmeisesti jonkinlainen somejulkkis ja kovasti pinnalla oleva, niin hänen oma nimikko limsansa. Matala hiilihappoinen sellainen, trooppiset hedelmät, mango ja passion. Ja Liederhan tekee noita urheiluravinteita, mä en oikein ymmärrä, että miksi se on tällaiseen mennyt. Joo. Mutta tää ei ollenkaan Liederin tapaista tämmönen, sehän tekee niitä, se on proteiinia paljon ja niitä BCAA-jomia ja muita. Niin, tää ei luulisi, oikein, että tämä on heidän sellainen niin kuin suuntautumisensa vastainen tämä. Niin, että hedelmäsokeri tähän tää on, että tässä on 4,1 grammaa niin kuin vaan sokeria. Että onhan tässä niin kuin vähemmän kuin tavallisessa limskassa, että onhan tämä nyt sinänsä ns. Terveellisempää, mutta mut silti. Joo. Ja tuon etiketin olisi voinut ehkä suunnitella paremmin. Tämä ei ollut oikein ei ollut ihan edukseen. Ei ole imartelevin kuva, sanotaanko näin. Joo. Sillä on ilmeisesti lintu istunut hatussa tuossa kuvassa. Ja onhan siellä jotain hiilihappoa, vaikka siinä sanottiin, että se on matala hiili. Johtuisiko se siitä, että se tippui tästä kuistilta tuonne alas? Kyllä matala hiilihappoisessakin on hiilihappoa. Joo. Sitten se on ei-hiilihappoinen, jollei siinä ole ollenkaan. No niin. Mut hei, miltä se nyt sinusta naisena maistuu? Mä oletan, että Lindemanin fanit ovat enemmänkin naispuolisia henkilöitä. Mä luulen, että tää on semmosen naiselliseen makuun. No ei nyt kyllä. Eikö oo? Pirun kitkerää ja ompas. Ja huhhuh. Nyt puuttuu semmonen kaivattu makeus. Itse asiassa tää menee hyvin nyt siihen Liederin sarjaan. Tää on hyvin Liedermainen juoma. Joo, ne on, olevinaan limsoja, mutta ne on aika pahanmakuisia. Proteiinijuomia mitä, ja niitä BCA, mitä ollaan muutaan kerran juotu. Kyllä, niin, ne on pahanmakuisia limsoja kaikki. Ei ne toimi limsoina. Ei. Ja mun mielestä ne on liian höttöisiä terveystuotteiksi. Mutta alkumaku on semmonen, joku Jaffan limppa maistuu samalta. Joku punainen Jaffa. Punainen Jaffa, jossa on tämmöstä trooppista hedelmää joukossa. Ja nyt ilman mitään Lindeman-miinuksia, mikä tän arvosana olisi. No, mä voin mitään Lindeman-miinuksia antaa, kun mä en tiedä koko tyyppiä. Oliko vähän asenteellista? 2,5/5. Toinen hörppu oli vähän parempi. Joo, se parani toisella. Ja ehkä tää nyt on tuolta saavista, niin tää ei ole ihan niin kylmää kuin voisi olla. Onks tää jo kolmas kulaus, kun mä vedän tätä? 2,5/5. Tää on hyvin tavanomainen. Joku jossain totesi, että tähän sopisi alkomahooli, mutta mä luulen, että Lindemanin fanit on vielä sen ikäisiä, niin, että ei saa semmoisia. Mun mielestä joku liköri tähän sopisi. No joo, semmonenkin. Makeutta lisää. Semmonen eteläinen. Ja sit sellainen hieno päivänvarjo siihen. Ja, ja joku öttiäinen, semmonen piippurassista taiteltu öttiäinen siihen lasiin. Jäiden kanssa voisi olla parempaa. Tää on kyllä ihan selvä semmonen niin kuin limuviinamaku. Vähän joo. Vähän semmonen joo. Hei, punainen priiseri. Joo, kyllä siinä on vähän samanlainen, mutta joo.
Joo, me pidellään tässä sadetta ja vilvoitellaan saunista, sä laitat jotakin. Joo, tää on kylmä, että Suomen suvi, jee! Jees, moikka! Moi moi!